Moikka moi vaan kaikille. Tosiaan, taas olisi patukkapostauksen aika. On ollut valitettavasti niin jäätävä kiire, että ei ole edes ehtinyt patukkaa laittaa poskeen, mutta tänään laitoin niin hyvän patukan, että tulin siitä heti teille kertomaan tätä ilosanomaa. Eli tosiaan olin tänään vetämässä jumppaa tuolla Leppävaaran Fressillä ja sitten siellä tiskillä silmiini osui tää kyseessä oleva patukka. Ja olen itse asiassa ostanut näitä joskus tarjoustalosta. Kaikkihan tietävät tuon halpaketjun banaanin makusena. Ja sekin oli tosi hyvä, mutta tänään sitten kokeilin jogurtin makusta ja siis se oli ihan jymymenestys suorastaan. Ja tässä tulee siis patukka. Merkki oli mulle ainakin vähän oudompi, eli kyseessä on tämmönen Victory Endurance-merkkinen patukka. Recovery Bar on sen patukan nimi. Ja tää maku, jota tänään maistoin siis ekaa kertaa, on tää jogurtti. Ja näitä oli myytävänä myös mansikan ja suklaan makuisia. Ja sitten on tosiaan aikaisemmin maistanut sitä banaanisuklaata. Ja tässä on, siis tää on tämmönen vohvelipatukka, eli tää suutuntuma on vähän semmonen, vähän niinku kismetissä. Ja itse tykkäsin ainakin ihan hulluna, siis taistelee vahvasti elämäni parhaimman patukan tittelistä, jos nyt voi tällainen hölmösti sanoa, ja sanoin jo. Mutta siis joka tapauksessa 50 grammaa painaa, 259 kaloria ja proteiinia oli 18,6 grammaa. Eli ihan mukavasti sitäkin. Ja taas niin kuin oikein hyvin menee kyllä karkin korvikkeena kahvin kanssa oikein mainiosti. Ja ei muuta kuin sitten metsästää noita tarjoustalosta sai ainakin sitä banaaninmakusta ja varmaan joku kohta postaa, että saa jostain nettikaupastakin tai jostain Konalan S-Marketista vai mistä se nyt oli, missä on hyvät patukkatarjonnat. Mut hei, anyway, pyydän anteeksi, kun edellisestä patukkapostauksesta on kulunut niin paljon aikaa. Nyt aion laittaa vähän useammin patukkaa poskeen. Yes. Ja toivotan oikein hyvää juhannusta kaikille. Mulla on henkilökohtaisesti ihan sama, vaikka vettä tulee kuin Esterin peestä, koska ajattelin nukkua. Mä oon painanut niin hulluna tällä viikolla duunia, että vedän X-asentoon ja en tiedä nousenko siitä ennen ensi joulua. No ehkä kuitenkin. Ainakin postaamaan teille patukkapostauksia, jos ei muuta. Mut hei, nyt.